Moikka! Mä ajattelin, että tänään voisi lähteä tätä E30 duunaamaan ja tarkoitus olisi lähteä tuolta takapäästä sitten eteenpäin. Elikkä tässä jaksossa voitaisiin ottaa tuo takaluukku irti ja sitten noin takaumpiot ja kaikki mitä tuossa tiivisteetyn tämmöiset ja katsoa, että sieltä lähtee sitten duunaamaan sitä ruostekohtia, kaivaa vähän esille sen semmoista. Ja, mutta ei mitään semmoista tiettyä ihmeempää, että mennään tässä ihan niinku aina niinku jakso kerrallaan eteenpäin, kun tätä duunataan, niin, ihmetellään mitä kaikkea tässä matkan varrella tulee ja lähdetään irrottaa tuota takaluukkuu tästä halkuun nyt. Tää luukku on tosiaan päivänsä nähnyt ja mulla on tuolla ullakolla on yksi käytetty luukku, mikä fiksataan sitten, siinä on vähän on ruostetta. Täältä noin kaikki paneelit irti ja sitten otetaan noin umpiot tuosta alkuun ja nämä tiivisteet, täällä on hyvin ruostetta. Ja sitten kaikki osat merkataan, niin sitten muistetaan tuossa jatkossa sitten, että mikä meni mihinkin. Niin tuolta näyttää ihan hyvältä, mut sitten täältä kaikki kaivaa esille ja katsoa, että mihin tarvii uutta peltiä tehdä. Täältä nyt menee varmaan aika uusiksi, mut katsotaan miten pahasti se sitten on, kun kaivetaan esillä. Joo, nyt on tää umpio irti ja tää on tosiaan kuudella mutterilla kiinni tää takaata ja täältä on nyt otettu toi itse lamppukehys aikaisemmin pois ja noin. Ja täällä on tosiaan tää tiiviste kans tossa, mikä tulee sitten tonne koriaan tän umpion väliin. Sitten toinen puoli sama homma. Nyt kun me tässä puretaan tää koko sisusta ja näin, ei ikinä tiedä sitten, että mihin menee mikäkin muutteri, niin kaikki mahdolliset, mitkä on laittaa takaisin, niin sitten laittaa holleilla. Eli kaikki nää lampun umpion mutteritkin sitten ihan vaan omille paikoille, sillä sit tietää myöhemmin, että nää menee siihen ja sen semmoista. Sitten tosiaan tuosta lähdettiin ottaa sitä tiivistä irti, niin otetaan nyt koko matkalta. Koko matkalta irti toi, niin katsotaan mitä täällä paljastuu. Täällä on jotain teippiviritelmää ollut aikaisemmin, että onkohan sitten vesi tullut sisään. Tai jotain, en tiedä. Tää laittaa se kunnolla sitten tiivistää, kun laittaa takaisin. Tuolta pujotetaan tää takakontti tiivistä. Noin. Ja tää merkataan sitten teipillä, että tää on tänne. Ja sitten kun lähdetään kasaamaan, niin tietää sitten tarkalleen, mikä tulee mihinkin. Siinä on laitettu teipillä ja takakontti merkattu sinne ja sitten menee varastoon nää. Täältä nää ylimääräiset teipit veke. Täällä toisella puolella kans. Hyvin on tonne ruostetta kans kertynyt. Otetaan seuraavaksi toi takakontin lukko tosta irti. Se on kolmella pultilla tossa kiinni. Sitten tossa on toi itse tanko menee tohon keskuslukitus. Onks tää joku yksikkö? Otetaan se tosta irti, niin saadaan se tanko siitä vetää. Noin. Nyt on tää itse lukko tässä saatu irti. Mitäs toi valastus tosta? Joo, lukko on tässä käsissään ja
Sitten täältä tää toinen puoli. Noin, kahdessa osassa tulee toi. Ja tässä on tää, millä saadaan nyt keskuslukitus. Eli lukot auki ja kiinni, että tätä se säätää. Niin tota, se on tässä meillä nyt esillä. Eli nyt on tosta lukko irti ja tosiaan pultit tonne paikallaan. Ja täällä vähän hankalassa paikassa on tommoset ehkä pintaruostit, pitää katsoa noin sitten tarkemmin, että putsaa. Ja sitten kun nää lähetään tosta ihan rälläkällä tuolla teräsharjasella laikalla vetämään auki, niin katsotaan meneekö läpi. Sitten tästä luukun. Tuosta otettiin toi paneeli veke. Täältä takaa tosiaan otetaan toi kaasupumpu. Sokka vapautetaan. Toi tulee ton muovipaneelin läpi. Niin tota, pumppu pitää ottaa irti. Eihän sit tokaan jaksa tätä pitää. Koitetaan saattaa täältiks. Ruuvivekeä ja saadaan tätä paneeliin tosta. Täällä ei... Oho. Tonne levisi tämmönen nasta. Tää pumppu tosta takaisin, niin jaksaa kannatella tätä nyt jonkun aikaa. Eli tosiaan ruuvi tulee tosta paneelista irti. Sitten siellä tämmöset nastat, kaksi kappaletta. Ja sitten kaasupumpun se itse jousi otetaan siitä pois. Tää nyt tää kiinnityssokka vai mikä tää nyt onkaan. Niin se meisselillä kammetaan sieltä ja sit se tulee se pumppu vetämällä. Tämmöset hilppeet. Tossa kohtaa on toi ruuvi. Tossa on yksi nasta. Toinen nasta. Se tulee sitä eka pois ja sit sen takana on se kiinnitysnasta niin sanotusti. Kahdessa osassa tulee toi. Ja tosta välistä kammetaan tota itteemme päin tota sokkaa ja sitten vedetään pumppu irti. Niin tää puoli samalla tavalla. Paneelit otettu tuosta irti. Seuraavaksi otetaan nuo johdot tuolta ja sitten saadaan täältä ylhäältä neljällä pultilla tai itse kontti irti. Et saranat jätetään sinne. Tuosta otetaan nippuside pois. Ja tosiaan takakontille kun ei tuu tota takalasi sulkaa, niin sitten toi itse pissapojan letku voidaan kokonaan poistaa tosta. Eli sitä me jatkossa ei tarvita. Eikä sitten tuohon moottorille tulevia niin kuin johtoja. Et käytännössä rekisterikilvelle ja sitten tuulilasin lämmittimelle. Takalasin lämmittimelle tuleva tota johto. Täällä on viritetty tänne rekisterikilven valoilla. Nyt otetaan toi lämmittimen piuha tosta. Eli tossa oli tommoset liitokset ja tosiaan täältä otetaan nää johdot irti noista kiinnekkeistä ja tuolta koko matkalta ja täältä otetaan sama homma toi irti ja sitten täältä takata vielä kaikki veke. Eli tuossa on toi tunnistin, katkasin valojen johdot, noi vedetään kaikki uusiksi sitten
kun vedetään uuteen konttiin ja uusi ja uusi, mut joo, mä nappaan noi tosta vähän irti ja tuolta maadotuspisteen ja sitten otetaan täältä noi pultit ja tuolta noi pultit, niin saadaan se nostettu veke. Tosta voidaan napsia noi ledien johdot tosta noin irti ja sitten toi katkaisimen johto vielä tosta ja sit tuolta takalasin lämmittimen liitos vielä irti, niin sit ollaankin jo tuolla päässä, ei tarvi sitten enempää ottaa. Ja tää katkaisin on ihan ruuvilla tosta kiinni, siitä se irtoaa ja tosta toi liitos otetaan irti. Nyt meillä on tää johtosarja tässä käsissä, että laitetaan tää nippuun ja kiinnitetään se tästä ja sitten kun me päästään tätä tänne asti, niin laitetaan se taas kondikseen, eli tehdään tonne uudet johdot ja liitokset sitten rekisterikilven valoilla, että ne joutuu vetää sit uusiksi. Nyt meillä on käytännössä kaikki täältä irti, niin seuraavaksi otetaan täältä saranoista tää veke ja sit työnnetään vaan noin pumput tosta. Yksinhän tää aina kannattaa tehdä. Kaveri totta kai kannattaa pyytää niinku apua tähän hommaan. Kaksi se on parempi sitten, kun ei tipu niin sanotusti päälle tai paskaksi. Mut nyt otetaan irti, että sit kun laitetaan paikalleen, niin sit totta kai laitetaan kaverin kanssa. Sitten tästä vaan nää pumput. Pumput vielä irti ja toinen puoli sama homma. Tätä sokkaa ei välttämättä tarvi ottaa kokonaan tuosta pois, vaan sen vertaa, että se pumppu lähtee ja jättää se paikalleen. Et seuraava kerran, kun tämän sit laittaa paikalleen, niin sen vaan sit työntää. Sitten nämä sivupaneelit täältä, ne lähtee ihan vetämällä. Noin. Eli tuolla tommoset kiinnikkeet, mihin väliin tulee. Tosta tommonen kumisuojus vielä pois tuohon mukaan ja toinen puoli sama homma. Nää takakontin kiinnikkeet ja muovipaneeleiden kiinnikkeet, niin kaikki yhteen minigrippussiin, niin sitten merkkaa, että mistä päin ne on, niin tietää että sit menee mihinkin päin autoon. Eli seuraavaksi lähdetään vähän nyt kaivaa tätä ruostetta tästä esille ja tosiaan suojalasit, kuulosuojaimet ja jonkinnäköiset hanskat ja tosiaan tällaisella teräslaikkaisella laikalla lähdetään tekemään. Eli tähän tapaan vedetään nämä kaikki kohdat ja katsotaan sitten, että miltä se näyttää. Nyt on suurimmat ruosteet kaivettu aika lailla esillä ja katsotaan tätä tästä vähän läpi. Uutta peltiä tuohon pitäisi tulla ja tuossa on pahin kohta ja sitten tosiaan tuohon pitää uusia tätä peltiä kans, koska tuolla takapuolella on ruostetta siinä pinnassa ja sinne ei vaan nyt päästä käsiksi, niin käytännössä tähän pitäisi tehdä uutta peltiä ja tänne. Saa nähdä mitä siitä tulee, kun joutuu tuommoista nikkaroimaan. Sitten
tuolta on nämä kaikki pintaruosteet. Pintaruosteet kaivettu. Sama tuolta reunasta. Kaikki missä on tota jonkun verrankin kukkaa, niin vedetty esillä. Tuolla nyt, mistä me ei vielä vedetty. Pitää ottaa toi kattoverhoilu tosta vekeä. Se on muutenkin aika heikos hapes, kun roikkuu niin pahasti, niin pitää katsoa, että mitä sen suhteen tekee. Uutta kangasta ja sun muuta. Noin otetaan sitten jossain toisessa jaksossa irti. Joo, nyt olisi aika lailla tämän ensimmäisen jakson, eli tämän E30 parissa pulkassa. Hitsaushommia mä en vielä tee, vaan mulla on ajatus käydä kaikki nämä kohdat aika lailla, niin kuin nämä ruostekohdat kaivaa esille, ja sitten lopuksi, kun ne kaikki on duunattu, niin sen jälkeen niitä korjauspeltejä ja sitten hitsaamaan niitä paikalleen. Ja, mutta edetään tässä aina päivä kerrallaan ja katsotaan, että miten on aikaa ja ehtii tehdä ja mitä tahtia näitä videoita tulee ja kun on muitakin autoja, mutta tän E30 parissa olisi nyt tarkoitus lähteä rullaamaan ja saada tää sitten kesäksi ajoon, niin aika painaa päälle, mutta ei muuta kuin palataan taas ensi videossa ja se on tällä kertaa moi!